Oletko ikinä testannut, kuinka kauan sulla kestää aikaa saada tietokone käyntiin ja päästä dokumentoimaan uniasi? Niin kuin suoraan sängystä, jos lähet ja kone on varmasti pois päältä, tai ainakin eräillä meistä. Sehän on tietenkin täysin elämäkohtaista, että palveleeko se sinua, sammutetaanko tietokone yöksi ja No mulla kesti jonkun aikaa ja mä olin vähän ehkä hermostunutkin siinä, sillä mä vähän niin kuin olin silleen innostunut, että nyt vitsi pitää tehdä jotain ja siinä oli kuitenkin semmoinen tunne, että nyt ei saa hermoilla liikaa. Ja mä ajattelin kerrankin kokeilla tätä semmoista kofeiinitonta reittiä lähteä etenemään. Tietysti aika moni solu tai mikä lieneekään hermorata mielessäni on tottunut kyseenalaistamaan näitä juttuja ja hiekottamaan sillä tavalla, että mä en usko, että kannattaa kauheasti kyseenalaistaa, mutta se on vain se, mitä ollaan opittu tekemään näissä suorituksissa ja Vaikkakin minä haluaisin suhtautua tai toimia näissä asioissa lapsenomaisella innolla, niin se on toisaalta myös lähes yhtäläisen palkitsevaa lähteä valloittamaan sitä vuorta myös sieltä kyynisestä näkökulmasta, missä kuvittelee, että ei pystykään asioihin. Ja senpä saattelemana ajattelin nyt viedä teidät ihan lyhyen unikatsaukseen, mikä toki tarvitsisi vähän enemmän lihaa luidensa ympärille, mutta meillä on nyt vain ainoastaan tämä hetki. Ja senpä vuoksi kerron teille nyt riepaleita siitä unesta, jonka näin. Ensin me oltiin veljeni kanssa metsässä. Ja mä kysyin siinä veljeltäni Lasselta, että kerro tämän metsän kuumottavin kohta. Ja se osoitti, ja hän osoitti sinne syvemmälle metsään jotain polkua, missä oli jotain vähän varjoisampaa kohtaa. Ja sitä en suoranaisesti muista, että miksi olimme, tai miten olimme päätyneet pohtimaan tätä metsän painostavaa laatua, mutta sitten kuitenkin hän käänsi kätensä osoittamaan läheistä asuinaluetta ja pohti minulle ääneen, että ei kuitenkaan niin pelottava kuin tuo mesta. Ja siinä vaiheessa sitten ajattelin, että mä olin jotenkin rinnastanut sen myös ikään kuin kotiini, kodikseni sen alueen. Ja meille tuli kiire hakea sieltä jotain tallennetta, kasettia. Ehkä se oli eräänlainen kuvaus jostain känniläisrupeamasta, mikä usein vaatii musiikkia muodossa tai toisessa. Ja me sitten kiivettiin niitä. Asuin alueesta sen verran vielä kuitenkin, että unessa jokin voi muistuttaa tai olla variaatio tietystä paikasta, että mä tiedän kyllä, mitä se uni yritti minulle kertoa, että missä nyt ollaan, mutta se todellisuus ei ole täsmälleen sama. Se kertoo sen ikään kuin univaltakunnasta saaduilla työkaluilla. Ja sitten sen kautta mä rupean muodostamaan sitä kuvajaista. Ja mikä mielenkiintoisinta, nyt kun vielä ollaan, mä jatkan tämän unen käsittelyä kohta, niin yleensä, jos unta ei kerro, dokumentoi tai muuten vaan noteeraa vahvasti, niin se kyllä jää vähän silleen unholaan ja haalistuu varmasti aikojen saatossa. Ja vaikka sen kertoiskin, ei ole mitenkään tavatonta ainakaan allekirjoittaneelle, että siinä vaiheessa kun uni kerrotaan, niin sitten vaikka kuusi vuotta siitä eteenpäin sulla on se jossain tekstimuodossa, niin tulee vähän semmoinen olo, että öö, en mä kyllä muista. En mä kyllä muista ollenkaan tuommoista unta nähneeni. Ja no kuitenkin se, mikä tässä on eriskummallista, niin mä aloin tuossa nousemaan sängystä, kun mä oon painiskellut näiden podcast-ajatusten kanssa nyt. Ja, ja mä olin silleen, että ei hitsi... Ei vielä niin paeta tangentilta. Tää uni tässä on vielä muutama lauseen jäljellä, mitä mä muistan. Niin Käydään niitä nyt vielä tässä ensin lävitse. Me sitten puisia portaita ylös ja keskusteltiin siinä matkalla siitä, että miksi tämä alue on niin pelottavaa. Näyttelijä, joka oli saanut lyhyen tilaisuuden näytellä Hollywood-elokuvissa, tuli sen temperamenttinsa vuoksi. Tai ehkä juuri hänen ruumiin rakenteensa, kun hän oli harrastanut ennen fyysistä työtä. Se teki hänestä uhkaavan hahmon ja häntä pystyttiin käyttämään sitten pahiksina suurille ja tunnetuille 80-luvun toimintasankareille, kuten esimerkiksi Jean-Claude Van Damme. No, sitten mä aloin siinä unen jälkeisessä tilassani vielä taistelemaan, että löytyisiköhän multa tämän tota, ihmisen nimeä mun aivoistani. Ja mä olin silleen, että mä oon unohtanut sen. Mä oon unohtanut sen. Ja tää on niinku jotenkin ei toivotonta, mutta siinä vaiheessa, kun se uni hiekka valuu sun sormien läpi ja kerronta tulee vaikeammaksi, niin se, se nimi oli jotenkin tärkeä. Ja mä sain sen nimen vielä talteen pelastettua. Ja hänen nimensä oli Enzo. E-N-Z-O. Niminen suomalaistaustainen näyttelijä. Ja ehkä, tota, ehkä siinä oli sitten käynyt sillä tavalla, että, että tota, hän oli omaksunut sen ikään kuin stage näyttämön nimekseen. Ja, ja tota, hän oli sitten kuollut epäselvissä olosuhteissa ja siinä sitten puhuttiin siitä just, että hänellä oli tulinen luonne ja ehkä sitten jokin baari kahakka oli johtanut, että hän oli sekaantunut väärin tyyppeihin ja sitten menehtynyt sen vuoksi. Ja sitten me etittiin, mä en muista, että etittiinkö me kuumeisesti jotain dokumentaatiota tästä Ensosta sille, että missä elokuvassa, koska siinä kyllä mainittiin, että joo, Enso on ollut olemassa ja näin, mutta mä tiesin jo siinä unessa, että niin on ollut, että hän oli siinä ja siinä elokuvassa, mutta mä en siinä unessa muistanut, että mikä, onko se joku Van Dammen Bloodsportti vai mikä se on se elokuva, missä siinä ollaan näytelty. Ja <coughs> sitten, sitten, mä myöskään en tiennyt, miltä Enzo näyttää. Mä tiesin vain, että hän oli vähän niin kuin semmoinen kalvakka, kapeanaamainen. Erässä eräässä Indiana Jones-elokuvassa on vähän samantyyppisen näköinen naamainen paha upseeri, ja sitten tota, mutta se mysteerin kaivelu siinä unessa oli se sinemaattisin kohta, mitä mä oon, <laughs> kun mä voin kertoa teille tälleen Ensosta ja sitten hänen alati vaihtuvasta näkö mm, ulkonäöstään, niin kuin siinä mun muistini kontekstissa, mutta se kuitenkin se tunne, mihin mä en voi teitä palauttaa valitettavasti, on se uni, missä sitä Enson salaisuutta yritettiin, yritettiin, yritettiin mennä syvemmälle siinä. Mä en muista, että oliko siinä unessakin jopa semmoinen tärkeä hetki tajuta, että mä hyvä tarinankertoja. Tai, en välttämättä hyvä tarinankertoja, mutta jos tarina olisi tarpeeksi hyvä ja kertomisen arvoinen. Niin maisin se mies, joka sen tarinan kertoo. Nyt otetaan vähän vettä tosta. Ja sitten mikä tekee tästä myös huomionarvoisen, niin se talo, mä tiedän suunnilleen mikä talo on kyseessä. Ja vaikka se kerrotaankin mulle unen kielellä, niin se viesti tuli silti perille, että sillä Talolla on tosi elämän vastine ja sijainti. Ja tota. Tämä vielä oli. <coughs> Sen sijaan se Enson ulkonäkö oli ensin kalvakka hoikkanaamainen, semmoinen pahis upseeri Indian Jones Crystal School elokuvasta. Kingdom of Crystal School elokuvasta. Ja sitten tota. Yhdessä vaiheessa hän muuttui. <coughs> Me, kun mentiin enemmän sinne kohti 80-lukua, niin mä sain semmoisen flashbackin semmoisesta tuuhea kutrisesta, että oli niinku hiukset vähän niinku peruukkina laitettu päähän. Semmoista tosi 80-luvun hengistä, mutta sitten semmoista epäilyttävän tuuheat kulmakarvat jossain Colin Farrell hengessä ja se mua niin huvitti siinä unessa aika paljonkin, että, että tota, tämmöinen luukki on Ensolla ollut. Ja mikä tästä nyt kuitenkin tekee sitten podcastin, niin on se, että mä lähdin tuossa heräämään aamusella. Ja tämän koko ensimmäinen, oi vitsi tuli tommonen tuli tommone kauhea viestiä, niin tuolta mä toivon, että tämä poimii pelkästään. Katsotaan mikä toi aika on. Niin, Mä voin kirjoittaa se ylös, se on tuossa 11 minuutin kohdalla. Pelottavia noi viestiäänet Niin. Niin tota. Tähän mä olin nyt selittämässä. Se kuitenkin, että tämä uni ei ollut päällimmäisenä mieleni päällä, kun heräsin. Ja se tuli tosi oudosti vasta siinä vaiheessa, kun mä tota, lähdin toteuttamaan. Että mä niinku oikein mietin sitä. Että tota, mikä tämän asunnonkin luonne voisi olla, jos kaikki huonekalut lähtis pois ja tänne tulisi pari mikrofonia ja tota pari nojatuoli. Että se, siis se podcastin täytyisi toteutua sillä tavalla, että ihmiset pystys istumaan. Ihmiset pysty, pystyisivät tuntemaan olonsa mukavaksi. Niin se olisi nojatuoli, tinkimätön ja sitten sen jälkeen siinä tulisi se mikrofoni just pään että siinä pystyisi istua sitten täydellisesti ja, ja tota, antaa ajatusten kiidättää. Ja sulle ei olisi niin kuin mitään sel, tai no selkäkipujasi, minä en voi parantaa. Mä voin vaan tarjota sen istuimen, mihin uppoutua. Ja sitten samalla juoda kahvia tai jotain. Mikä on mun mielestä aika hyvä siirtymä suoraan sinne kahvin luonteeseen tässä elämässä. Koska... Siinä vaiheessa, kun mä sain alkusykäyksen tälle aamuiselle hankkeelle, niin mä ajattelin, että niin, keitäks mä sit kahvit vai mitä mä teen, että eihän tämmöistä voi lähteä tekemään ilman kahvia. Ehei, ei millään muotoa, mutta sitten mä ajattelin, että niin, jos mulla on kiire saada jotain aikaiseksi, niin enköhän mä silloin vaaranna mun jo vähän semmoisten poukkoilevieni ajatusten juoksun. Että mä ajattelin, että mä lähden suoraan vaan sängystä, koska eihän mulla ole kiire mihinkään ja mulla ei ole mitään erityisiä ri rutiineja rikottavana tässä. Pesin vaan hampaat, se on toki tärkeää. Ja vettä juon tässä sen takia, että suu pysyy riittävän kosteana. Niin. <coughs> se oli hauska se, että kofeiinia tarttisi aina, mutta. Se on ehkä varattu vain niille tota, mun pakkopullamaisille öö, rutiineilleni. Että se on ikään kuin se, millä mä riuhtaisen itseni takaisin oravan pyörään. Ja tietenkin tämä oravan pyörä on vain oman mieleni tuotoksia, että se ei ole semmoinen yhteiskunnallisesta pakotteesta syntynyt oravan pyörä. Enemmänkin kyse on siitä, mitä olen tottunut tekemään ja mistä en mitä ilman en tohtisi olla. Ja ei ole nyt tietenkään kahvi vastaan kahvittomuuskeskustelusta kysymys. Aion itse pitäytyä hyvin vahvasti tuossa kahvin syrjässä kiinni jatkossakin. Kyse on enemmänkin siitä, että minkälainen olisi ollut kahvin funktio siinä herätessä, jos olisin alkanut nauhoittamaan tätä podcastia. Niin se oli sitten semmonen juttu, että mä ajattelin, että Mulla ei ole paljon hävittävää, että mä vaan nousen ylös, laitan tietokoneen käynnistymään ja siinä samalla voin pestä hampaat, koska tämä on vähän tämmönen hidas sotaratsu. Ja se mikä mua huvittaakin näissä asioissa, mitä me nykyään tehdään yhdessä. Niin monen asian on täytynyt toteutua ja monen ihmisen on täytynyt jaksaa ja monen ihmisen on täytynyt ylittää omia henkisiä rajojaan, että nämä asiat ovat mahdollistuneet. Ja just yksi mahdollistaja on se, että 2014 rakennetussa tietokoneessa on edelleen riittävästi elinvoimaa, että me kyetään nauhoittaa tämmöinen podcast. Eli siis tietokone käynnistyy kuitenkin. Ja vaikka miestä on kanssa runneltu ties millä addiktioilla ja elämänhaluttomuudella ja Elämän tyhjyydellä, elämän köyhyys, niin sekin on vaan semmoinen enemmän perspektiivikysymys. Ja mikä, mikä on mun mielestä todella eriskummallista tai hämmentävää. Me eletään semmoisessa hämmentävässä ajassa, että vaikka mä kuinka kokeilisin kepillä jäätä, että tulisiko tästä tuomitsemista tai saisinko mä jostain tukea niin itseinholleni, niin se vaikutus on ollut varsin päinvastainen, että että tota, YouTube on tarjonnut minulle kommenttien muodossa semmoista uutta perspektiiviä ja armollisuutta, ja kykyä hyväksyä itseni paremmin, vaikka elämänvalintani ovat olleet vähän kyseenalaisia, ja se on myös johtanut turhautumaan nykytilanteeseen, mutta... Mutta tota, jos mä hetkeksi kykenen asettamaan ne addiktiot syrjään, niin se potentiaali on myös kahvittomana aika suuri. Ja kuten sanottua, niin tämä ei ole mikään itsestäänselvyys enää tässä vaiheessa, että, että näitä asioita tapahtuu. Ja jos ajatellaan, että. Tämä on nyt jo vähän härskiä sanoa näin. Jos mä olisin. Niin kuin, vaikka jos mä en olisi enää täällä, jos vaikka mielenterveysongelma olisi ajautunut siihen pisteeseen, niin kaikki nämä asiat olisi jäänyt kokematta ja toteuttamatta, ja se oma uusi löydetty määrätietoisuus olisi kans ollut sellainen asia, minkä kanssa mä en olisi ikinä tullut kasvokkain. Joten sen takia mä haluaisin ehkä vähän toivoa teiltä myös, jos painiskelette jonkin tasoisen syrjäytymisen kanssa, että löytäisitte myös oman polkunne tai voiman jatkaa, koska sitä ei ikinä tiedä, jos jaksaa vielä yhden päivän, että mikä yllätys siellä kulman takana odottaa sitten. Totta kai omaan kyyniseen hengen, samaan hengenvetoon voimme todeta, että se voisi olla myös ihan yhtä hyvin kielteinenkin yllätys. Ja, ei ikinä. Niin sen takia just kun mä oon vähän tämmönen myös kyyninen ja pelokas ollut aina, niin se on mulle se, Ensimmäinen ihme herätessä, kun pitää todeta, että ai niin, eiku, oho, mä oon edelleen hengissä. <laughs> niin se on aina se yhtä hämmästyttävä asia. <coughs> <coughs> mutta tosiaan, mitä mä ennen pohdin, ennen kuin tämä podcast, tai siis tämä podcast oli niinku päällimmäisenä mielessä, toki, mutta se oli niin outo, että mä jopa asetin sen unen taka -alalle. Uneni Ensosta. Ja mä selasin Facebookin aikajanaa ja mä kattelin, että oo toi kaveri on tehnyt tolla tavalla ja siellä oli kyse niinku lapsuuden ystävistä, jotka valuivat siinä aikajanalla. Semmoisia 80-luvun kohtaamisia. 80-90-luvun taitteesta ja nekin on ruvennut tekemään sitten vaikka mitä jälkikäteen ja Hitsi, mä rupesin kattoa, että eihän mun tarvitsisi edes niinku etsiä yhtään pidempää näitä vieraita sille podcastille. Et tässähän näitä on, näit on näitä ihmisiä, jotka on niin tosi niinku kiinnostavia ja karismaattisia ja ihania ja oman, oman tiensä löytäneitä, löytäneet oman polun. En mä nyt sano pimeydestä, koska, mutta kaikillahan meillä on joku kamppailu varmaan siellä taustalla, niin kyllä mä haluaisin kuitenkin sanoa, että polun pois pimeydestä jotkut suorastaan jopa kukoistaa. Se on vähän semmoinen rohkeinenko sanoakaan. No tässä vaiheessa, kun peli on menetetty, niin mä rohkenen sanoa, että silloin pahoina hetkinä, kun mä oon netissä anonyyminä, niin mun tai no ei saisi nauraakaan oikeastaan, mutta se mun passiivis-aggressiivinen asenteeni suorastaan ajaa minut kysymään, että oletko muistanut elää ja kukoistaa. Ja tota, sekin on semmoinen elämän yksi haara. En mä, en mä sano, että tässä jotenkin oltaisiin koettu joku ihme, ihme parantuminen millään tavoin. Mä vaan mietin sitä sen kautta, että siis se on niin lähellä, että me pystyn melkein maistamaan sen, että tämä koko kämppä, koko kämpän sisältö vietäisi vaan kaatikselle ja ostettaisiin pari Roden mikrofonia varrella ja millä sylkysuojaimella <laughs> popfilterillä ja laitettaisiin tuohon kaksi nojatuoliin ja sitten lähtisi haastattelut tulille, että se on niin se on niin lähellä, että me pystyn melkein maistamaan sen. Ja elämässä, kuten mä tuossa vuoteessa muistutin itseäni, elämässä on varmasti todella paljon toteutumattomia hankkeita ja taivaanrannan maalareita, ja mä siis kuulun heihin, että tämä ei ole niinku millään tavalla todellisuutta. Ja mä oon kertonut teille mun ryhtymättömyydestäni aikaisemminkin, niin mä ehkä samalla haluan vähän myös pestä käsiäni tästä. Tulevasta urakasta, mutta samalla mä myös ö, haluan jatkaa sitä unenomaista olemassaoloa, mikä tuosta on startannut siinä vaiheessa, kun tässä on muutaman päivän aikana tapahtunut niin paljon, että koko mun tapani katsoa itseäni on mennyt pois raiteiltaan. Se on aika mukava ja turvallinen paikka vihata itseään ja Vähäksyä tuota, väheksyä itseään, kun se antaa samalla semmoisen pienen oikeutuksen olla erittäin laiska ja katsella tyhjää tulevaisuuttaan ja olla yleisesti voimaton. Ja tämä ei sitten semmoinen niinku vihamoite viha ketään vastaan, koska mä tiedän kuinka helppo sinne on lipsahtaa ja mä en, mä en osaa edes kuvitella. Mä ajattelen ja katson mun elettyjä vuosiani taaksepäin, niin vaikka siellä on paljon onnea ja seikkailua, niin kyllä siellä on ollut paljon myös sitä syvää syvää toivottomuutta ja voimattomuutta. Ja sitten välillä on tullut niitä päättäväisyyden hetkiä, että nyt jotain tehdään. Ja, ja tota, siellä on ollut myös paljon semmoista. En mä halua enää ehkä niinku niihin hetkiin voidaan sitten palata myöhemminkin, jos mietitään 20 vuoden syrjäytymisjaksoa, mutta, mutta tota, mä en usko, että mun kannattaa tässä vaiheessa enempää laittaa ajatuksiani paperille. Ehkä enemmänkin nyt kannattaa tota, keskittyä tulevaan. Tietyllä kyynisellä otteella toki, että ei, ei tämä nyt sinänsä sinänsä ole sen kummempi aamu kuin mikään muista aikaisemmista herätyistä aamuista, mutta että halusin vaan muistuttaa kaikille, että hengissä ollaan ja toivoa kuitenkin on. Ja ehkä myös unelmiakin. Jos meillä ei ole tällä hetkellä muuta kuin huonoja unelmia, niin en siis viittaa siihen, mitä ollaan käsitelty tämän podcastin aikana, mutta siteeraan erästä suurta ajattelijaa, että silloin on aika hommata parempia unelmia. Kiitos vaan kaikille tästä että jaksoitte kuunnella koko podcastin ja me jatketaan taas joku toinen päivä jossain muussa muodossa. Hauskaa illan jatkoa aamun, minkä tahansa parissa nyt tätä kuunteletkin ja moikka.